Moi jälleen. Tervetuloa tänne pajalle. No joo, tällä kertaa me ei rakenneta asfalttieskorttia, koska mä lainasin noita tavaroita tuohon naapurin historikkieskorttiin, niin ei pystytä oikein jatkaa ennen kuin Englannista tulee puuttuvat osat. Pikkusen mennä laahasta. Sitten tuo kansi on 1.6 kansi. Se on naapurissa tämä on portannut sen. Sitten Pekka on tehnyt itse venttiilityöt. Ja sitten tuo siinä on 4.4 pitoiset venttiilit, rosteriventtiilit on imupuolella. Pako on 3.8.3 rosteri kans. Sitten on Greinin tai kentkaunsin, koska kummat ne on tuplaventtiin jouset ja sitten säädettävä nokkapyörä ja sitten kentkaunsin 310 asteinen nokka. Tehotavoite on suurin piirtein siinä 175-80 hepaa nurkilla. Katsotaan miten onnistuu. Ruokintalaitteesta vastaan meillä on nelivitoset soppasoleeksit, eli vanhan liiton tommoset kvaasarit. Sitten meillä on pilletti, suppilo siihen. Ja sitten meillä on Misabin kuppi jo imusarja. Ja sitten tuo kunnon peltipakosarja tuohon autoon. Että katsotaan nyt, että jos joutuu vielä sen golfaankin sille laittamaan, mutta että semmoinen projekti on tällä kertaa menossa. Jatketaan se asfalttieskorttia, kun osat saapuu. Moi!